Jahti ja kalastuspuvun uusin versio on vuosikausien jatkuvan ja kärsivällisen kehitystyön tulos. Tuloksiin on päästy aiemmista versioista oppimalla, kuuntelemalla kalastajien kokemuksia sekä tietysti testaamalla pukua uudestaan ja uudestaan. Huomasithan muuten myös lisävarustevalikoimimme kuuluvan kalastusliivin. Kuten erätukun tuotteet yleensäkin, kalastuspuku on suunniteltu Suomessa toimimaan täydellisesti kotimaisissa olosuhteissa. Suomalainen suunnittelu ja laadunvalvonta sekä huolella valitut valmistajat ovat erätukun salaisuus. Niiden ansiosta saat parhaan hintalaatusuhteen, etkä maksa välikäsille. Vuoden 2009 Jahti Jakt -kalastusasu on kehityksen kärjessä. Airtex-kalvo hengittää hyvin ja on vedenpitävyydeltään erinomainen. Pintamateriaali kestää ja hylkii hyvin likaa, mutta on suoraan pintakankaaseen laminoidun kalvon ansiosta mukavampi ja kevyempi. Teipatut saumat pitävät tuulen ja veden aisoissa mainiosti. Yksityiskohtiakin Jahti Jakt-puvussa riittää. On kiinteä ja säädettävä kalvohuppu muotoiltavalla lipalla, hyvin suunniteltuja toimivia taskuja runsaasti erilaisilla sulkimilla sekä säädeltäviä ventilaatio- ja kiristysmahdollisuuksia. Puvun leikkaus on harkittu muunneltavuutta ja liikkuvuutta ajatellen. Kalastajien ääntä kuunnellaan erätukussa tarkoin ja koska tuotteet suunnitellaan ja testataan Suomessa, palaute myös johtaa suoriin toimenpiteisiin. Erätukkulaiset ovat sitoutuneet kehittämään tuotteista aina vain parempia. Kaikki käytettävissä oleva tieto ja taito pannaan peliin yhä uudestaan. Jokainen yksityiskohta kertoo, että Jahti Jakt -kalastuspuku 2009 on suunniteltu suomalaisille kalastajille heidän toiveitaan ja ideoitaan kuunnellen. Tilaa oma Jahti Jakt -kalastuspukusi heti täyttämällä tilaustiedot sivun alareunassa.